pikaa siellä iltapistolle. Tosi kova tuuli on täällä nyt, mutta kuitenkin lämmin keli. Ihan teepata päällä. Eikä enää kuin joku reilu viikko lokakuu. Vuoden aikaan nähden tosi lämmintä. Katsotaan, jos saataisiin ronkittua ruokakalat. Paistinkala. Tulee ihan kyyti. Semmoista. Hankala heittää tonne, kun niin kovan myötä tuuli. Mennään lentää tonne vähän pitkäksi. Lisää tulee. Ainakin samaa koko lukka. Onks tää vähän parempikin? Hyvin täällä vielä täällä Kaislan vieressäkin on tätä appuraa. Tääkin on tosi syvä kaislikko. Tuossa on varmaan 3 metriä ihan tuossa Kaislan juuressa. Tässä alla on vähintään 5 metriä. Ei tunnu enää tulevan yhtään. Kokeillaan vielä tällä toisella jikille, jos tuo punainen pyrstö sen perään ärsyttäisi. Jikin vaihto aktivoitti sen verran. Saatiin raapastua vielä 3. kala. Onko tää hauki? Nyt tää melko painava. Haukihan se. No. Ei voi menkää. Nätit kuviot näissä Saimaan haukissakin. No, kokeillaan saako tästä paikkaa ronkittua lisää. Tää on ollut luottopaikka tässä. Mikä ette? Ei tää paikka pettänyt nyttekään. Se on oikein tämmönen leijuttava 4 gramman nuppi. On kyllä komea kala. Otetaan lisää. Tässä niitä varmaan on tarjolla. Heitolla tuli jo noin hyvä.
naukas vaan, kun aikansa heittää. Oliko se hauki? Oh. Hauet tykkää tulla aina pinta. Tukkaa kuin pientä ahventa vaan. Käy vielä kopassa se yksi paikka, niin sit riittää. Ihan tuossa ruokakalat periaatteessa onkin. No, tästä vielä kokeillaan. Syöntikin kalaa on ihan pirukseen täällä. Tiedän näkee kuin kameras, mutta kyllä pomppii tuota syöttiä ihan älyttömästi. Ihan hyvä kokoistaa pikkaa. Se on tahve pitää aika paljon. Kyllä myös sieltä sijasta rankita näitä vielä. Tämä näyttää pintaa pitkin vaikata. Ei kyllä yhtään kelaamme. Tätä pienempiä takaisin. Tää vielä loppuu kirinäköjään iltaa kohta. Paikka kun löytyy, niin se myös löytyy. Ai että kun paukkuu hyvin. Tää ei oo kyllä se mikä ekana kävi. Mahdotonta. Melkoiset karkelot. Katsotaan paljon, että vielä tulee. Mutta on pienempi.
hyössiä hälyttömät määrät. Ihan pientä. Muutaman sentin sirppua. Varmaan tän vuotisia poikasia. Tämmönen paikka on keihanteinen tämmösen pienelle jikille. Viileitä, mutta ei ole aikaa mitään hopparia päälle laittaa. Kalaa kun loppu rulla, niin silloin se on. Jees. Se on mukavaa puhua. Ja tässä ahvenen kalastuksessa on, että silloin kun alkaa tulemaan, niin silloin tänne tulee. Ihan luukussa. Alkaa olla melkoinen potti tuossa kasassa jo. Olis uskonut, kun tähän vikapaikalle tuli, että tämmöksi äityy. Ei nää vaan lopu, ei millään. Ei pidä valittaa. Irrotos vielä. Päivän suuri. Oli meidän aika monen. Pötkylä. Kyllä näitä vielä tästä nousee. Ei niinku tarvi lähellekään pohjaa jikat. Aika pinnasta. Nyt olisi kyllä kovat rallit päälle ja se olisi vähän tyynempää ja pääsi popperia viskalla. Ei tässä alkossa kehtää popperia. Ennen huomenta.
toiseen suuntaan nakkailla. Valtava parvi. Tätä joka suunnassa. Täällä on vaan nopea. Mä enää syö nyt kauan kestä. Veikkaan, että joku 10 minuuttia ne alkaa hiljaa. Toivoa enää tehtiin valosin aikaa ranta. Tää vielä 5 kilsaa veneen ranta. Eiköhän tää ollut tästä. Ihan hyvä saani. Siellä on 3.6, 3.4 ja paljon yli 30. Oli kyllä onnistunut iltapisto. Pakko myöntää. Nyt lähdetään rantaan. Koska on vähän terkuu hommia. Ei muuta kuin palaillaan seuraavalla videolla. Se on morjes.